on aika kertoa tarina. Se on kaunis tarina ruuasta, jakelusta, asiakaspalvelusta ja logistiikasta. Se on tarina norjalaisesta Odasta, joka tuli, valloitti ja katosi. Mitä tapahtui? Oda, tuo norjalainen, myyttinen ruuan verkkokauppayhtiö, rantautui Suomeen tammikuussa 2022 mullistaakseen Suomessa keskittyneet ja vanhoihin poteroihin jumiutuneet ruuan toimintamallit. Odan toiminta ei perustunut ruuan myymiseen kivijalkakaupassa, vaan sen jakeluun suoraan verkkokaupasta kotiovelle. Tämä oli uutta, mullistavaa, hienoa ja ihailtavaa. Mutta niin oli nopeaa myös kuolema. Vain 2023 Oda ilmoitti lopettamansa toimintansa ja vain 3 viikkoa myöhemmin saman kohtalon koki Oda myös Saksassa. Odan toiminta perustui jakeluun, automatisaatioon ja optimointiin. Tässä maassa ei tehdä rahaa myymällä ruokaa, vaan raha on tehtävä muulla tavalla. Odan kilpailuvaltti oli jakelu, logistiikka ja asiakaspalvelu. Odan toiminta perustui siihen, että asiakas varaa itselleen kuljetusslotin omaan osoitteeseensa, ja tämän tiedon perusteella Oda osasi järjestää autojen reitityksen erinomaisen tarkasti ja parhaiten optimoidulla tavalla. Oda myös piti huolta työntekijöistään. Kaikki sen työntekijät olivat omilla palkkalistoilla ja kaikki sen autot olivat omia. Oda ei tehnyt alihankintaa, kuten nykypäivänä on tapana. Se oli erilaista, se oli näkyvää ja se oli kaunista. Asiakkaan kokemukset olivat erinomaisia. Olen vuosien kadulla ja logistiikan viidakossa kulkiessani saanut kuulla asiakkailta, kuinka Odan toiminta oli hyvää. Ruuat toimitettiin juuri oikeassa aikaikkunassa. Asiakaspalvelijat olivat ystävällisiä. Asiakaspalvelu kokonaisuudessaan oli erinomaisen hyvää ja hintakin oli mainio. Lisäksi ympäristötietoisemmat asiakkaat saivat valita kuljetusslotin, niin sanotun vihreän slotin, jos samalle alueelle oli tulossa kuljetuksia omaan aikaan. Mutta mitä tapahtui? Pääomamarkkinat, nykyaikaiset pääomamarkkinat löysivät parempaa tekemistä. Pääomamarkkinoista puhuttaessa on syytä pitää hieman matalampaa ääntä ja katsottava rauhassa ympärilleen, sillä pääomamarkkinoiden näkymätön käsi on kaikkialla, myös täällä pimeässä logistiikan viidakossa. Kävi niin, että Odan toiminta oli tappiollista. Odaa jouduttiin rahoittamaan riskirahoituksella. Kaikki olisi mennyt oikein hyvin, mutta maailma muuttui. Euroopassa tuli sota, korot nousivat ja pääomamarkkinat halusivat nopeampaa tuottoa. Tätä ei Oda pystynyt järjestämään niin Suomessa kuin Saksassa. Pääomamarkkinoiden näkymätön käsi tuli ja ilmoitti, että se on loppu nyt. Kesäkuussa 2023 Oda ajoi viimeisen jakelunsa Suomessa ja vain 3 viikkoa myöhemmin Saksassa. Odan tarina jatkuu Ruotsissa Mathem nimellä, mutta pelkäänpä, että pääomamarkkinoiden näkymätön käsi on sielläkin jatkuvan peikkona. Hei!
Se on pääomamarkkinoiden näkymätön käsi. Ne tulevat nyt. Hei! Muistakaa tämä tarina. Muistakaa!